No hei! Ette kato. Mainokset lähtee, jos vilahtaa. Pistä... Tää tuomitsee sut kans. Pistä pois tää video. Tänne ei katota. Mä nyt jouduin kuvaamaan tän mun mulla on siis puhelin tossa kolmialalla. Mä kuvaan tän nyt mun puhelimella. Johtuen siitä, että mun piti kuvata tää tällä. Jonnet ei muista tämmösiä ihania. Tää on vuodelta 2005. Tää kamera. Mutta turns out, tää kuumenee aika paljon, kun tällä kuvaa videoa. Tää ei ole siis videotarkoitukseen tehty niinku missään määrin. Mutta mä yritin kuvata tän tällä. Lähinnä, että mä saisin semmoista minun aikani nostalgiaa tähän videoon. Mä nyt yritän jotenkin postprosessoimalla saada sellaista estetiikkaa tähän, mutta mä uskon, että mä epäonnistun ruhtinaallisesti siinä hommassa. Tältä videolta on turha odottaa mitään varsinaista punaista lankaa. Tässä mä vaan puhun, mitä mieleen tulee. Tää on muutenkin vähän tämmönen vastapaino kaikelle semmoselle niin kuin nykypäivän hektisyydelle, semmoselle TikTok-algoritmi, semmoselle niin kuin jatkuvalle euforia on väärä sana, jatkuvalle dopamiini semmoselle virtaukselle, niin tää on niin kuin vastapaino sille. Mä vaan istun ja mä vaan puhun. Tämmöstä sisältöä mä oon jotenkin itse kaivannut YouTubessa tosi pitkän aikaa. Totta kaihan on siis ollut olemassa siis niinku podcasteja. Mä kulutan tosi paljon podcasteja. Mun ruutuaika on infernaalinen. Siis puhutaan kaksinumeroisista niinku tuntimääristä päivässä. Johtuen just siitä, että mä kulutan tosi paljon YouTubessa podcasteja. Mulla ei ole YouTube Premiumia itselläni, joten mulla täytyy olla siis niinku näyttö päällä, jolloin se ikään kuin kuluttaa mun ruutuaikaa. Ja sen takia mun ruutuaika on niin kuin pahimmillaan 12-13 tuntia päivässä. Totta kai siis siinä myös vietetään tosi paljon aikaa Instagramissa, somessa noin niin kuin ylipäätään. Mun ehkä käytetyin somealusta YouTuben lisäksi on Instagramin Threads. Mä en varsinaisesti Instagramissa niinkään, joo totta kai mä Reelessä ja kelaan ja niin kuin istun sohvan nurkassa ja mädätän mun aivoja niin kuin joka ikinen maailman ihminen nykyään, jolla on älypuhelin. Mutta aika pitkälti mä vietän aikaa Threadsissa ja YouTubessa. Mun kissa syö mun kantapäätä. Mitä teet? Mun on tosiaan pitänyt tehdä lainausmerkeissä paluu YouTubeen jo siis monta vuotta. Viimeisin video, mikä on mun kasvoilla julkaistu YouTubessa, mä äsken tarkistin sen, koska sen mä olen piilottanut, ihan turha käydä etsimässä. Mä oon piilottanut sen videon, mutta mä en oo, kaikki muut mä oon joskus niin kuin Jonne-ikien kringeyspäissä, niin mä oon mennyt poistamaan, joka mua harmittaa aika paljon nykypäivänä. Koska ne olisi ollut aivan ihana semmonen aikaikkuna jonnekin vuosiin 2014. Mutta ne mä poistin joskus. Mutta viimeisin video, mikä mulla tällä kanavalla löytyy vielä, mikä on toisaalta piilotettuna, on julkaistu 18. marraskuuta 2017. Se oli video, minkä mä julkaisin, missä mä tein jotain semmoista, mä yritin niin kuin käynnistää jotain omaa sarjaa, mikä oli vähän sen ajan tämmöistä, vähän niin kuin ikään kuin rant-tubetusaika kautta. Mä olin aika myöhässä sillä aallolla, mutta sen piti olla tämmönen videosarja, missä minä puran sydäntäni asioista, mitkä minua ärsyttää nettikulttuurissa. Tai ylipäätään, ihan sama, ei ole mitään väliä, mutta pääsääntöisesti nettikulttuurissa. Mutta sen jälkeen mulle ei ole tullut niinku mitään omalla naamalla. Ja mä oon vaan niinku istunut ja odottanut oikeata aikaa, että joku päivä vielä on se aika, kun mä teen paluuni YouTube-kentälle, mistä mä olen vuosia jo ikään kuin haikaillut, että
saisinpas tulla tänne takaisin. Ja tää on nyt se video. Älä kato sinne. Mainokset lähtee. Ihan hetki menee vielä. Voitko asettua? Se on tää täysin sama nojatuoli, missä mä olen kuvannut loppuvuodesta 2013 tai alkuvuodesta 2014 mun ensimmäisen vlogivideon YouTubeen. Ja siitä se lähti. Se niin kuin omalla naamalla esiintyminen YouTubessa. Toki mä olen ennen sitä tehnyt, oisinko mä ollut ehkä 12-vuotias, kun mä tein mun elämäni ensimmäisen Sinatuuba-paskavideon. Elettiin herran vuotta 2009, muistaakseni. Tein 2 muumi-STP:tä siihen aikaan. Ootte niinku todella OG, jos tiedätte näitä, tuskin tiedätte. Toisella niistä oli toisaalta muistaakseni joku ehkä 10 000 näyttökertaa vai 13 000. Oli kuitenkin niinku ihan posketon määrä ottaen huomioon, että elettiin vuotta 2009. Et sillä saattaa olla katselijoita. Ei ole enää, nämä kaikki on siis poistettu. Minun digitaalinen jalanjälkeni on aika lailla pyyhitty niin kuin YouTubesta. Niiden STP-videoiden jälkeen mä olin varmaan 13-vuotias, eli 2010, 2011, siinä jossain nurkilla. Yläasteikäinen mä kuitenkin olin, mä aloin tekemään pelivideoita YouTubeen. Mä pelasin jotain kauhupelejä, tyyppisesti Penumbraa. Penumbra taisi olla ensimmäinen pelisarja, mitä mä kuvasin YouTubeen. Mä pelasin Portalia, mä pelasin Minee, niin kuin kaikki pelitubettajat. Mä pelasin... Amnesia oli semmoinen, mihin mä en koskenut, koska mä en saanut sitä mun koneella toimimaan jostain syystä. Mä oisin ollut Amnesia-tubettaja siihen aikaan, mikäli se olisi toiminut mun koneella, mutta se ei toiminut. Surku. Näiden pelivideoiden jälkeen mä tein niitä muistaakseni aika monta vuotta nimellä Oranssi Raivo. Se on ollut mulla niin kuin joka paikassa silleen gamer-tagina. Ja niiden jälkeen mä päätin, että mä alan tekemään videoblogeja. Mä aloitin niiden tekemisen just varmaan 2013-2014. Eli mä oon ollut 16-17-vuotias, kun mä oon aloittanut niiden tekemisen. Mutta tää on niinku lyhyt pohjustus siihen, että mä tosiaan olen tällä alustalla viettänyt suhteellisen monta tuntia, suhteellisen pitkän ajan mä oon ollut tällä alustalla. Tää YouTubeen ikään kuin paluun tekeminen on ollut mulla semmoinen asia, minkä mä oon halunnut saavuttaa ennen kuin mä täytän 30. Mä en siis ole vielä 30, mutta siihen ei ole pitkä aika, joten tämän videon täytyy tulla ennen kuin mä täytän 30. Ihan kuin 30 olisi joku hirveän maaginen luku, että elämä on ohi sen jälkeen, mutta se ahdistaa. Se, että ensimmäinen numero vaihtuu iässä, tuntuu pahalta, joten tämä video on saatava ulos ennen sitä. Mulla on ollut myös muita projekteja, mitä mä oon halunnut ikään kuin saada valmiiksi tai edes aloittaa, mutta mä en ole tehnyt niiden eteen yhtään mitään, johtuen siitä, että mä olen aivan siis parantumaton perfektionisti. Ja se, mitä mä haluan tällä mun YouTube-kanavalla nyt lähitulevaisuudessa saavuttaa, on se, että mä voisin vähän parantaa tätä mun omaa perfektionismia. Että tehty on parempi kuin täydellinen. Ja mä haluaisin myös tehdä niin kuin näistä projekteista, mulla on niin kuin, lähinnä niin kuin musiikkiin liittyviä juttuja, mulla on siis oma konseptialbumi, mitä mun on pitänyt tehdä jo ties kuinka pitkään. Mutta nämä on niin kuin, se on mulla muun muassa semmoinen, että mä haluaisin niin kuin ikään kuin jotenkin hyötykäyttää tätä mun YouTube-kanavaa, koska jos mulla ei ikään kuin ole ulkoista painetta sille, että mun on saatava jotain aikaiseksi, jos mä saan itse päättää kaiken, niin mä en todennäköisesti sitä tule koskaan tekemään ja sit se mua tulee harmittamaan niin kuin ikuisesti. Mutta jos mä nyt tässä sanon, että mä haluaisin tänne mun YouTube-kanavalle vähän niin kuin tehdä sitä, niin kuin tehdä siitä jonkun semmoisen videosarjan, kun mä teen tämän mun oman niin kuin
konseptialbumin alusta loppuun, niin sit mulla olisi vähän niin kuin joku ulkoinen paine siihen, niin se ehkä pistäisi mulla jotenkin niin kuin jotain rattaita liikkeelle sen asian suhteen. Mua on niin kuin vuosia jo sylettänyt se, että kuinka vähän mä teen yhtään mitään. Niin tää tämmönen YouTube-hölötys voi ehkä jotenkin auttaa siihen. En mä tiedä, kiinnostaako tämmönen sisältö ketään, mutta mä en tee tätä kenellekään muulle. Mä teen tätä itselleni. Ja sille, että mulla olisi joku projekti, mitä mä kehitän, jotta mulla olisi jotain tekemistä. Mutta ihan vaan säästääkseni teidät nyt liialliselta jaarittelulta, jossa siis olen epäonnistunut jo niin kuin äärettömän paljon, koska ei tää video ole ollut mitään muuta kuin ääretöntä jaarittelua, niin mun on nyt aika lopettaa ja toivottavasti me palataan vielä musiikkiaiheiden parissa ja albumin tekoprosessin parissa. Pysykää kanavalla tai kattokaa jotain oikeasti viihdyttävää sisältöä YouTubesta, mutta oli ilo tehdä tämä video ja toivottavasti tämä ei nyt jää ainoaksi videoksi. Palataan.